Usein luullaan, että pinkopahvia käytetään nykyisin vain suojelukohteissa ja sielläkin vain viranomaisten määräyksestä. Pinkopahvi on kuitenkin erinomainen, halpa ja hengittävä materiaali. Työ ei ole läheskään niin vaikeaa kuin voisi kuvitella. Tämä on haalean lämmintä vettä, jolla minä kastelen tämän. Ja nyt kastelussa on lähtökohta se harjan asento. Ensin räpätään liiat pois. Sitten aletaan tehdä näin. Sitten kun vesi vähenee harjasta, niin sitten pystytään lyömään näin. Jos vetinen harja lyödään heti tuolla tavalla, niin sitten ei tule koskaan tasaista kastelua. Vaan aina kastelu lähdetään näin. Se tulee näin tasaiseksi. Mutta kun ensimmäistä kertaa ihminen tämän työn tekee, se vesi läjähtää tonne. Se ei osaa pitää tätä pystyssä tällä tavalla. Se on siinä. Tässä on sopiva määrä vettä. Nyt nämä pahvit on kaikki kasteltu. Me laitamme tähän muovit päälle yöksi ja aamulla aloitamme työt. No niin, sieltä lähtee ilmat tällä tavalla pois. Tätä pinkopahvia on alettu saamaan kahta vahvuutta jo Suomeen. Jostakin kumman syystä tämmöinen ohut pinkopahvipaperi on ollut markkinoilla 20-30 vuotta ja tätä on myyty perinteisenä pinkopahvina. Mä en ole koskaan ennen nähnyt näin huonoa pinkopahvia, mutta tämä on perinteinen pinkopahvi ja Suomessa on ollut 30 vuotta. Minä kun aloin mitään kursseja opettaa, minä kieltäydyn tämän käytöstä. Minä halusin tämän perinteisen paksun tämän pinkopahvin, jota minä äsken katkasin. Näillä on valtava suuri ero. Ja tämän, mitä paksumpi pahvi on, sitä kestävämpi se on. Ajatellaan, että me laitetaan noin ohutta pinkopahvia suureen sadin seinään. Ja tapetti maksaa 600 markkaa rulla. Niin nämä ei ole suhteessa ollenkaan. Huono alusta ja kallis tapetti. Tässä on se oikea pinkopahvi. Tämä on yli 400 grammaa neliö paino. Ota tuolta reunasta kiinni. Vedetään tänne. Nyt mennään näin. Otetaan alimmainen esiin, koska se on parhaiten venynyt siellä. Ja näin aina, kun nippuun laitetaan, niin aina aloitetaan alimmaisesta tämä työ. Me katkaisemme tästä 2 pätkää. Me aloitamme tämän ikkunan ylä- ja alapuolelta. Näin tehdään katkaisu. Nyt vasta voidaan rullata tämä. Siksi aikaan, kun se nostetaan tänne seinälle. Sen oikein tuntee, miten tämä nahkea on. Koitapas. Rullappasasi. Ja toinen oli 60. Näin hyvä leikkuri tämä on. Aina pitää olla muovit päällä, ja tämä ei pääse kuivaan. Meillä on aina ollut vaikeuksia puukuitulevyn pintakäsittelyissä. Ja jos me ajatellaan, että me teemme nykyaikaista laatuluokkaa, niin tämän sauma pitää tasoittaa, laittaa nauha, pohjamaalata ja ylitasoittaa. Sen jälkeen se voidaan maalata tai tapiseerata. Toinen menetelmä on sillä tavalla, että tehdään saumat, sitten liisteröidään tämä alusta ja tapetoidaan.
Mutta aina kun maalataan, niin aina joudutaan ylisulotuksiin. Ajatelkaa, miten kärsii hengittävyys. Nyt tästä tulee toimiva seinä. Tänne ei tule minkäänlaista katkoa tänne pinkopahvin alle. Ei edes saumakohti. Sitten me voimme käyttää kaikki palaset hyödyksi, koska nämä jäävät tänne. Jos me lähdemme tämmöisiä palasia laittaa seiniin, mitkä maalataan, niin se on aika hurja juttu. Kukaan ei hyväksy sitä. Naulaus tässä on tehty todella hurjalla määrällä nauloja. Tässä on 2/3 liikaa nauloja. Näin paljon ei tarvitse olla, mutta tässä on tehty oikein kunnon työ. Ja nämä on eilen illalla sitten liisteröity kaikki nämä reunat, koska me emme laita nupinauloja ollenkaan. Tämä on ainoa menetelmä, liimamenetelmä, millä voidaan kiinnittää tämmöisen huokoisen levyn päälle pinkopahvi. Mikään nupi ei mene läpi tästä, että se tarttuisi kiinni. Ja meillähän on tätä eristelevyä, tätä samaa levyä 22 millisenäkin. Miten se kiinnittäisi nupeilla kiinni? Täysin mahdollista. Ja tällä todella saadaan kaikista edullisimmin, kun luetaan kustannukset, huippuhyvä pinta maalaukselle ja tapettityölle. Just sillä tavalla. Aivan. Me teimme pinkopahvin pätkistä tämän ylä- ja alaosan, koska me halusimme säästää näin paljon pinkopahvia. Ja me saamme erittäin hyvän lähtökohdan tälle työlle, kun me laitamme nyt seuraavan pahvin tähän ja sauma tulee tänne. Jotkut tekevät niin, että aloittavat tuolta, sitten yrittävät laittaa tätä palasta ja se sauma tulee mihin sattuu. Me saadaan aina siisti lopputulos, kun me aina laitamme ensimmäisenä aukkojen niin kuin oven yläreunan tai sitten ikkunan ala- ja yläreunan. Tämä lopputulos on hyvin selkeä. Tämä liisteri on muoviliimaa, jota on tarttuvuutta vähän hidastettu tapettiliisterillä. Muuten tämä muoviliima olisi niin äkäinen, että ei kerkiä tätä työtä tehdä. Tähän täytyy aina laittaa pikkusen tapettiliisteriä mukaan. Näitä ei saa koskaan liimata kiinni, koska pinkopahvin pitää olla keskeltä aina irti. Siksi ei liimata kiinni, vaan sauma, kun tulee täältä, se liimataan kiinni ja se sauman kohta määrääntyy sitten, kun pahvi tulee tänne. Oli aina hyvä laittaa tiukemmalle rullalle tämä, mutta se menee nyt näin. Ootas nyt. Aina aloitetaan keskeltä näin. Sitten yritetään työntää aina näin. Ja sama aloit tällä tavalla näin, sitten me jatkat sinne. Hyvä. Ota ylempää nyt tästä. Tämä kiinnossa ja siitä justiin. Katos nyt. Nyt lähtee liikkeelle. Nyt nähdään tämä, miten helposti se tekee kuplan. Kaikki pitää ottaa irti. Tämä vielä onnistui. Tämä kuivaa niin nopeasti. Alkaa pahvi lähe kuivaa, niin monta kertaa tässä päissä käy. Ja mä räppään pikkusen vettä sinne. Näin. Ja samoin tänne. Niin taas me saatiin puoli tuntia lisää aikaa. Näin helppoa se on. Se on työvara, joka otetaan aina pahvista pois. Se on siinä. Nyt teemme näin. Pinkopahvin avulla saadaan lopultakin varsin nopeasti tasaista alustaa tapetoitavaksi tai maalattavaksi. Pinkopahvin paras ominaisuus on sen hengittävyys. Siitä kannattaa pitää kiinni. Minä loppuu liima kesken, niin kuin minä epäilin. Se on yksi seinä valmis. Ketkä nupimiehet pärjää tälle menetelmälle?
ja saavat näin hyvää lopputulosta. Nyt laitetaan taas oven päällinen ensin. Ja sitten suikalle tonne leikataan. Tuosta otetaan liika pois. Nyt mä tein tässä erikoisen tempun. Annapas puukko tänne. Tulkaas katsoo nyt, miten ohennetta tehdään ohennustyömaalla. Näin ohennetaan pinkopahvilla. Ei tarvitse koskaan tehdä hätää, että nyt loppu kesken. Siihen tehdään paikka nyt. Ja silloin kun se maalataan tai tapiserataan, niin siinä ei saumat näy mitään. Mä vedän tämmöisen ohuen viirun tähän. Näin. Sitten mä teen tämän ohennuksen. Se on tässä. Tässä on pinkopahvi ohennettu reuna. Se oli se oli tämä, katsokaa nyt. Tuolta päin se ei lähtenyt, mutta täältä päin se lähti näin. Näin tehdään paikkaus. Ja kun se on kuivanut siihen, niin se ei näy mitään. Pinkopahvin maalaamiseen soveltuvat temppera- ja munamattamaalit. Ennen maalaamista pinkopahvi kyllästetään muovittomalla liisterillä. Munamattamaali on käytännössä sama kuin petrooliöljymaali. Sekä temppera että munamatta jättävät maalatun pinkopahvin pinnan silkinhohtoiseksi. Pinkopahvikattoja oli ennen hienoissa kartanoissa. Maalattuna ne näyttävät yhä jopa 100 vuotta vanhoina, ryhdikkäiltä kuin konsanaan kiviainespintainen katto. Laitat pari naulaa tohon noin. Joo, sinne vaan. Tässä on normaalia leveämpi tämä nupinauha. Niin tämä tehdään nyt, ennen laitettiin 2 nauhan, mutta tämä on niin leveä, että tähän tehdään siksakkina. Ja se laitetaan siksakkina niin, että ensimmäinen naula laitetaan tota reunaa ja lähelle toista reunaa toinen naula. Että ne ei ole ihan jonossa. Ja 25 milliä on naulojen väli. Siihen niin. Taas mennään eteenpäin. Se ei koskaan petä tämmöinen naulaus. Yleensä näissä ensimmäiset virheet ovat näissä vaurioissa se, että naulaus pettää ja katto repee. Joo, sä voit laittaa siihen. Tämä naulaus, mikä tähän lyödään tänne sauman alle, niin se, kun tämä kuivaa, niin se irtoaa pois ja tämä katto roikkuu reunojensa varassa. Nämä naulat ovat vaan kuivumisaikaisia nauloja, jotka kuuluukin pettää. Tämä sauma on tehty poikkeuksellisesti ilman niin sanottua kuivumisaikaista naulausta. Mulla on niin hyvä liima, että se kovettuu niin nopeasti, että tässä ei tarvita minkäänlaisia naulauksia. Se on valtava säästö. Ja sitten ennen kuin naulattiin
kuivumisnaulaus. Sen naulan kohtaan tuli aina pieni syvennys. Ja sen rivit näkyy aina katossa. Nyt ei näy mitään. Sitten kun tämä silotetaan, tämä naulan kautta ja tämä sauma ja maalataan, tässä ei näy minkäänlaista saumaa. Tämä katto roikkuu ja tämä on sopivan kokoinen katto, että tehdään näin. Jos meillä on suurempi katto, puolta suurempi katto, niin me joudumme samalla tavalla naulaamaan nämä ja liimaamaan täältä sitten kiinni. Mutta näin pieni katto saa roikkua. Mutta isoja kattoja ei voi tehdä näin. Pinkopahvin saumat kitataan ja hiotaan. Jälkikäteen maalatusta pinnasta ei helpolla löydä sauman kohtia. Katto on täysin tasainen. Pinkopahvin käyttöä yritetään usein korvata erilaisilla levymateriaaleilla. Onko se nykyaikaa? No siihen voi liittyä usein vielä se, että halutaan oikaista se seinä ja silloin sen rakennuksen luonne alkaa muuttua hyvin paljon siitä, mitä se on aikaisemmin ollut. Et kyllä siinä tulee sitten semmoinen ketjureaktio helposti, että jos sulla on seinä suora, sen jälkeen aletaan suoristaa sitten ikkunan pieliä ja ovenpieliä ja sitten tulee muureja vastaan talossa ja mikään muukaan ei oikein passaa enää sitten siihen kokonaisuuteen. Kohteessa kannattaisi toimia niillä edellytyksillä, mitä siellä on ennestäänkin ollut. Tässä on vielä pätkä tallella tämän rakennuksen pinkopahvihistoriaa. Tässä on nupipoikinen, tässä on paljon nupia ja moneen kertaan naulattu pinkopahvia. Tällä samalla menetelmällä me uusimme tämän nurkan. Me teemme samalla tavalla kuin se on 100 vuotta sitten tehty. Täällä on muuten seinässä naulat tästä tuhannesta. Mitä? Pinkopahvin kiinnittäminen liimaamalla huokoisen kuitulevyn pintaan on uusi maalarimestari Järvisen menetelmä. Naulaaminen suoraan hirteen nupeilla on se perinteinen konsti. Erityisesti kannattaa kiinnittää huomiota ikkunan puitteisiin. Nykyaikaiset ohuet ikkunankarmit eivät kestä pinkopahvin kovaa vetoa. Nupien naulaaminen vaikuttaa työläältä, mutta ei välttämättä ole sitä. Niin on tietenkin nykyaikaisempia menetelmiä, mutta ei ne ole sen parempia. Kyllä mä uskoisin, että kyllä pinkopahvi kilpailee sekä taloudellisuudessa että käyttöominaisuuksissa aivan kevyesti näiden uusien materiaalien kanssa. Ja todennäköisesti on parempikin. Ja vaikka siihen tosiaankin hakataan paljon nauloja, niin äkkiä se käy. Ei sen työvoimakustannuksetkaan voi olla älyttömän suuret. Laitamme liisterin tänne nurkkaan ja sen päälle me laitamme semmoisen pahvinauhan ja tällä teemme sen kauniin vanha-aikaisen oikean nurkan, sen alkuperäisen nurkan, mikä tässä ennenkin on ollut. Tämä pitää olla kunnolla kiinni. Tämä tulee sitten mitä tulee, se seuraa. Tämä reuna on kiinni. Tämä naulauksen tarkoitus on siihen, että me saadaan tämä toinen reuna kiinni ja tämän päälle tulee uusi nauha. Eikä tämä on valmis ja tämä on vielä kesken. Eli tämmöisen päälle ei voida laittaa nauhaa, joka on näin irti. Pinkopahvin tapetointiin sopivat vain täysin muovittomat tapetit. Edes painoväreissä ei saa olla lateksia, muuten tapetti ei veny samalla tavalla kuin alustana oleva pinkopahvi. Oletteko katkaistu ennen tapettia näin? Minä arvasin sen. Saksilla ja puukollahan te nihraatte näin. Nyt me tapetaan tämä kippura. Ja tappaminen tapahtuu näin. Ja aina vedetään sitten tämä ensimmäinen tapetti tällä tavalla. Sitten vedetään vähän näin, että tähän ei tule liisteriä, että se vähän ylitet tänne. Ja tämä reuna on tässä aina sitten rajana.
Ja jos te rupeatte liisteröimään sillä tavalla, niin kuin moni tekee, että se pinkassa ruvetaan vetämään, niin te sotkette kaikki tämän. Mutta koskaan ei sotkeudu tämä, vaan se sotkeutuu tämä kohta. Ja tämä liisterimäärä, niin se kertoo ranne sen. Tätä ei osaa oikeastaan sanoa. Ja tämä on sitten helpoin vaihe on tämä tässä tapettityössä. Se menee kerralla näin. Tähän näin. Ja sitten tämä kuiva tässä, niin se vedetään näin päälle ja se ei sotke. Huomaatteko? Mä leikkaan, otan tämmöisen suikalleen ja mä teen nurkan tällä suikaleella. Kun tämä on väärä seinä, tämä nurkka, niin te ette voi koskaan lähteä täydellä, vaan teidän pitää lähteä aina tämmöisellä suikalalle ja tämä laitetaan ensimmäisen sen nurkkaan. Ja tätä ei saa sitten antaa venyä tämän tapetin johtuen siitä, että meillä on pinkopahvitapiseeraus. Jos meillä olisi levyalusta, niin tämä pitäisi antaa vähän aikaa venyä tässä ja pehmetä, mutta nyt kun meillä on pinkopahvi, niin sen pinkopahvin ja tapetin pitää venyä samanaikaisesti. Eli tämä tapetti täytyy laittaa välittömästi, se on liisteröity seinä. Ensimmäinen tapetti täytyy laittaa aina luotilanka, siis pysty suoraan. Aina kun lähdetään tapiseeraamaan, niin ensin vedetään näin ja sitten aletaan syöttää näin. Aina ensimmäinen veto on näin. Sitten lähdetään lyömään kiinni. Kattokaapas nyt, miten tärkeää tämä nauha tänne nurkkaan oli laittaa, kun se heittää tuolla tavalla. Jos me oltaisiin yritetty tällä koko tapetilla yritetty tehdä tätä niin kuin monet tekee sen. Se olisi ollut aika hankala tuo nurkan teko. Ja näin helpolla päästiin nyt. Tässä kun on pinkopahvityöstä kysymys, niin ei voida käyttää puskusauma-tapettia, koska meillä on löysä alusta ja venyvä alusta. Niin se puskusauma-tapetti on semmoinen, että kun se seinä kuivaa, pinkopahviseinä kuivaa, niin mennään aina se tapetti aueta, vaan se pitää olla aina limisauma-tapetti. Ja sitten koskaan ei saa yrittää tehdä tapettityötä sillä tavalla, että kun tapetin leveys on riittänyt tänne, vaan se pitää aina tehdä tällä tavalla. Ja uusi tapetti lähtee aina nurkasta. Koskaan ei saa tapetilla pyöristää tätä. Täällä on myöskin näitä suojauksia täällä niin karmin nurkissa. Alakarmit on pantu levyn alle suojaa oikeastaan ensi töiksi, kun me aloitettiin tämä. Se johtuu siitä, että siellä on hyvin kauniisti pyöristyneitä yksityiskohtia. Aivan alkuperäiset. Tämä on 1830-luvulta tämä rakennuksen lattia. Ja me aiotaan säilyttää se kaikki ne pyöreyksineen tässä talossa. Kartanon 3 huoneeseen tulee käsin painetut tapetit. Tämä tapetti on sapluunan avulla painettu seinällä suoraan pinkopahviin. Tämä vanha kuvio on painettu Oulussa arkkitehti Antti Pihkalan johdolla silkkipainotekniikalla. Sisäpuolen hirsipinnat eivät tarvitse minkäänlaista käsittelyä. Muovia sisältävät vesiliukoiset lakat estävät hirren luonnollisen hengittämisen. Pahvien ohella tuvissa on käytetty puolipaneeleja. Valoisuuden lisäämiseksi on hirsiseiniä maalattu joko kalkki- tai liimamaaleilla.